Tervehdys täältä satelliitti kakkosen työmaalta Kempeleestä. Ja kun näkyy, niin työmaa etenee hyvää vauhtia ja seuraavaksi vuorossa onkin jo pystytykset. Luovuttamaan päästään viimeistään marraskuussa 2020. Vapaita tiloja löytyy vielä aina 25 neliöstä reiluun 54. Ja niin kuin kuvasta näkyy, sijaintikohteella on loistava aivan tässä Pohjantien varressa. Ota rohkeasti yhteyttä, niin kerron sinulle mielelläni kohteista lisää.